Tapio Kantanen oli 1970-luvulla Suomen parhaimpiin estejuoksijoihin kuulunut juoksija. Hän syntyi toukokuussa 1949 Heinolassa, siis Päijät-Hämeessä. Vielä vuonna 1971 hän karsiutui alkuerissä Helsingissä Euroopan yleisurheilun mestaruuskisoissa, mutta jo seuraavana vuonna 1972 hän juoksi hienosti kolmanneksi Münchenissä vain hiuksen hienosti Kenian Benjamin Jipcholle jääneenä. Aika oli itse asiassa sen ajan sääntöjen mukaan, kun piti pyöristää sekunnin viidennekseen eikä kymmenekseen. Tämä aika oli itse asiassa 8.24,68 ja Jipchola 8.24,66, jos oikein muistan. Ja sitten kilpailun voittaneella Kenian Kipchoge Keinolla 8.23,64, mutta jostain syystä sitten Jipcholle annettiin aika 8.24,6 ja tuolla Kantaselle aika 8.24,8. Joitain päiviä olympialaisten jälkeen pidettiin yleisurheilukilpailut. Helsingissä oli kylmää, tuulista ja kosteaa. Huonosta säästä huolimatta Kantanen alitti silloisen maailman ennätyksen sekunnilla juostuaan 8.21,0. Valitettavasti Ruotsin Anders Järderud puristi itsensä loppumetreillä voittoon aina 8.20,8. Kausi 1973 oli sitten hieman vaatimattomampi Kantasella. Vuonna 1974 hän ensimmäistä kertaa alitti silloin aatelisrajana pidetyn 8 minuuttia ja 20 sekuntia, nykyään sitten se on 8.10 tai 8.05 tai ihan huipuilla jopa 8 minuuttia. Hän pääsi edustamaan Suomea Roomassa pidettyihin yleisurheilun Euroopan mestaruuskilpailuihin. Juoksu alkoi hyvin, mutta sitten eräällä näistä ensimmäistä kierroksista hän lipesi, tai hänen toinen piikkainen se lipesi vesihaudalla, hän putosi siihen. Hän tosin pystyi jatkamaan juoksua, eikä pahemmin loukannut itseään, mutta sitten toisella tai ylitettyään toisen kuivaesteen sen jälkeen hän sitten jostain syystä kompastui ja kaatui ja loukkasi sitten polvensa ja hyytyi 11. Kausi 1975 taas oli hieman sellainen välivuosi, mutta vuonna 1976 hän oli sitten elämänsä parhaassa vedossa. Pääsi tuonne Montrealin olympialaisiin Ismo Toukosen kanssa Suomea edustamaan. Pääsi helposti jatkoon alkuerästään ja aloitti sitten kovalla vauhdinpidolla 3000 metrin esteiden loppukilpailun. Pian vauhdinpidosta siirtyi huolehtimaan Espanjan Antonio Campos ja sitten kolme kierrosta ennen maalia Puolan Bronisław Malinowski. Kantanen jaksoi viimeisen takasuoran alkuun asti jotenkuten sinnitellä kärkiryhmässä. Sen jälkeen tuli noutaja. Hän oli alkanut tosi jo etukaarteessa hieman jäädä. Hienosti hän kyllä taisteli neljänneksi ajalla 8.12. Mutta se riitti vain neljänteen tilaan tuossa sen ajan mittapuulla todella kovatasoisessa estejuoksussa. Järderud voitti, Malinowski kamppaili toiseksi kaatumisestaan huolimatta viimeisellä kuivaesteellä. Hän oli siis kaatunut, tämä Itä-Saksan Frank Baumgartner sijoittui kolmanneksi yli 2 sekuntia ennen Kantasta. Sen jälkeen Kantasen ura kääntyi laskuun.
vielä vuonna 1978 hän pääsi edustamaan Suomea Prahassa pidettyihin yleisurheilun Euroopan mestaruuskisoihin, mutta hän valitettavasti sitten karsiutui. Hänet valittiin myöskin olympiajoukkueeseen vuonna 1980, mutta hän ei loukkaannuttuaan osallistunut 3000 metrin estejuoksun alkueriin. Seuratasolla hän edusti Viipurin urheilijoita. Hän voitti 3000 metrin estejuoksun Kalevan kisoissa 7 kertaa vuosina 1972-1980 ja sijoittui sitten neljästi toiseksi. 10 000 metrillä hän sai hopeaa vuonna 1973 ja 5 000 metrillä pronssia vuonna 1975. Hän voitti maastojuoksun Suomen mestaruuden vuosina 1972 pitkällä matkalla ja vuosina 1973 ja 1975 lyhyellä matkalla. Hänen siellä Montrealissa heinäkuussa 1976 juoksemansa Suomen ennätyksen rikkoi vasta 33 vuotta myöhemmin, eli elokuussa 2009 Jukka Keskisalo Zürichissä juostessa ajan 80,67.